Flamingo Spa, valojen ohjaus mobiililaitteella. App Storesta Arcolis Remote, lataa ja avaa, jonka jälkeen kun laite löytyy verkosta, täytyy naputella salasana. Salasanan jälkeen näkymä on tämä. Päiväohjelma on automaattisesti päällä, jos on päivä. Ja vaihan yön tilanteeseen. Himmennetty yövalaistus, siivousvalot, aivovaloja hiukan kirkkaampi ja valkoinen, päivä plus ravintolan värinvaihto. Jos ravintolassa on synttärivieraita, niin tähän toimii silloin. Ilta, väripesu. On rauhallinen värivaihto-ohjelma, mitä on käytetty iltaisin. Silloin kun ravintolasta oli näkymiä tänne paremmin. Vastaava väripesuohjelma vähän nopeampana tää värifeidi. Ja värinvaihtosteppi. Ja tässä voi vaihtaa musiikin mukaan. Säätää vähän nopeutta. Ohjaimen ulkonäköön muistuttava käyttöliittymä löytyy täältä. Ja täältä voi pistää myös virrat kiinni, jos siltä tuntuu. Ja ohjelmat vaihtuu täältä. Jos laittaa värivaihto-ohjelman, niin täältä voi säätää speediä. Mutta se ei näy näytölle, se on vähän hankala. Suosittelen käyttämään tätä. Silloin jos tarvii nopeutta vaihtaa. Ja tuolta.